Ullalla, sinä ilusa nainen, etkö sinä nyt voisi antaa sinun puhelinnumeron? Ei kun anteeksi sinun nimesi minulle. Minä halusin niin sinun kanssa puhua ja tutustua. Ei minä tarkoita mitään pahaa. En minä enää kerjää suitsi. Minä kävin ostaa tuolta äsken sain kerjättyä. No, jos sä nyt välttämättä haluat tietää, eihän muuta se ole mitään muuta tekemistä, niin mun nimi on Latifa Lehmä. Ui, miten eksoottinen, kaunis nimi kauniille lehmälle. Minä ollaan magic mies, niin kuin minä sanoin, minä olen rakennusinsinööri ja minä rakentaa sinulle eksoottisen navetan. Sinä tulla tykkää paljon minun käsistä. Minä olen tosi kätevä minun karhukäsistäni. Minä osaan tehdä vaikka mitä kuule kun naiset puhuvat minusta näin, ne sanoo minusta näin. When the light is off, Raimo is on. Ai sä oot sit joku kunnon naisten mies vai? Ei, hyvä tyttö. Minä vitsailen vaan. Minulla on hyvä huumori. Taju, minä olen hyvä mies. Minulla on huumori. Kaikki löytyy. Mutta minä tykkään niin sinusta ja sinun muodoista ja minä haluaisin niin tämmöisen kunnon suomalaiseen lehmään tutustua. Minä niin olen kuullut paljon suomalaisista lehmistä, niitä aina haukutaan, mutta minä tykkään. Ja aika jännää, että kun sinullakin on sarvet päässä, kun me Eestin pojat ja kaikki me haukutaan teitä poroiksi kuule, niin voi kurati sentään, mutta sinä olet kaukana porosta, sinä olet todella ilusa. Älä koske muuhun. Ui, ei minä mitään pahaa tarkoittanut, mutta hei, olisiko sulla heittää yksi suitsi?